song is called Goldfast. Go!
eikö se kuulostanut vähän kuin rock'n'rollilta, niin kuin Amerikassa sanotaan? Eli se oli Pussrods Tampereelta, ja tänään tulossa vielä paljon herkkuja. Seuraavaksi Festerimen, sitten A-Bombs, ja viimeisenä tuolla livepaikalla Duplo, mutta se ei tähän radiointiin ikävä kyllä mahdu. Ja voin jo sen verran hehkuttaa tuota tulevaa live-ohjelmistoa, että A-Bombs on Räkäraudion kuuntelijoiden erikoistoivomuksesta lisännyt eräänkin toistaiseksi nimeltä mainitsemattoman kappaleen settiinsä biisin, jota tavallisesti eivät livenä soita. Mutta jatketaan tuossa samassa hengessä. Helicopter sinne vasta 17. päivän toukokuuta julkaistava Grand Rock-levy saatiin ennakkokuunteluun Räkäraudioon. Viime viikolla se korkattiin ja nyt kuunnellaan lisää. Tämä on biisi, joka on myös singlenä julkaistu, eli The Devil Stole the Beat from the Lord. Yeah.
Frank Ballberg of the Nomads. You're listening to Wreck-It Radio. Stay tuned for more rock and roll. Jätetään se kansan äänestäminen, kuten myös viime viikon kansan äänien julistaminen ensi viikkoon, kun pääsen taas turvalliseen kotoisaan Hämeenlinnan studioon täältä pelottavasta Helsingin yöelämästä. Odottelemme Festermania lavalle, sillä aikaa kuuntelemme toisenlaista kotimaista jyttyytystä. Viime viikolla korkattiin tämäkin Skin and Bonesin pitkään hartaasti odotettu, myös pitkään hartaasti tehty Fake Healer-levy. Ja tämä nyt soittoon lähtevä biisi on kappale, joka kulkee levyllä nimellä Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Ja kun me tässä vielä hieman aikaa keskustelemme tämän 7 miljoonan dollarin auton kanssa, tarkoittaa siis sitä, että meikäläisellä täällä sormet lipsuvat, niin odotamme, että Skin and Bones tekee parhaansa ja kuunteluttamme teillä. Dr. Hyde, Mr. Hyde, Dr. Hyde, miten se nyt menee? Skin and Bones Vantaalta, hyvä livebändi. Yeah.
Ihan kertauksen vuoksi vielä se, että se Skin and Bonesin uudelta Fake Healer-levyltä soinut biisi oli ihan oikeasti nimeltään Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Allekirjoittanut täällä Taika Sorminen teki pieniä tempauksia tuota spiikkausta tehdessä. Siitä johtui tuo pieni haparointi, vaan tapahtuihan noita haparointia tuolla lavallakin. Nimittäin en tiedä, kuulitteko ratiosta sitä, mutta Pussrotsiltahan hajosi yhtä aikaa sekä basso että toinen kitara. Siitä kuitenkin ammattimaisesti selvittiin eteenpäin. Dead Moonilta ilmestyy kesäkuussa uusi LP. Se on nimeltään Destination X, mikä saattaa olla yllätys sikäli, että Destination X-niminen biisi löytyy jo Strange Pray Tell muutaman vuoden vanhalta levyltä, 92 vuonna ilmestyneeltä levyltä. Mitä yhteyttä näillä Destination X-biisille ja Destination X kesäkuussa ilmestyvällä uudella LP:llä on, en tiedä. Enkä edes soita tuota Destination X-biisiä, nimittäin tässä päivän juhlahumu hengessä. Ajattelen, että pyöräytetään tuolta Strange Pray Telliltä. Ehkä sen kuitenkin tunnetuin biisi. Ja tämä tunnettu biisi on totta kai Fire in the Western World. Dead Moonia ja näistä äänilevyistä siirrymme taas elävän musiikin pariin. Eli Tavastialla Räkä Rodeo -festivaalissa tapahtuu taas jotain ja lavalla on valmiina ainakin Markku Halme, josta kylmän sodan aikaan agenttipiireissä käytettiin koodinimeä Kumi Ankka. Ja ihmiset, kauhia. Tämä on aivan kauhia. Orkesteri yrittää tulla lavalle ja joku yrittää kertoa jotain kauhiaa täällä. Haluatteko kuulla rockia vai vitsin? Tämä oli retorinen kysymys. Kuulette joka tapauksessa ensin vitsin.
Vasta sen jälkeen tulee Westermen orkesteri suoraan Savosta tänne lavalle, tai tulevathan he jo nyt, mutta kun tämä on tämmöinen, ei tämä ole itse asiassa edes vitsi, vaikka siltä kuulostaa, nimittäin mies oli saanut uuden työpaikan, niin epätodennäköiseltä, kun se kuulostaakin, joutui sitten lääkärin tarkastukseen ja lääkäri otti hemoglobiinit ja otti sydänpilmit ja röntgenkuvat ja katsoi ne läpi ja sitten kutsui miehen luokseen, että näissä röntgenkuvissa on kyllä vähän jotain outoa, että saisiko pikkusen tarkastaa teitä. Ja mies menee lääkärin luokse, lääkäri pyytää miestä ottamaan housut alas. Mies ottaa housut alas ja lääkäri kokeilee sieltä alhaalta ja katsoo, että jumalauta, että tältähän se vähän röntgenkuvissakin näytti, mutta ihan näyttää siltä, että teillä olisi toinen palli puuta ja toinen terästä. Ja mies siinä ajaa, että tämmöistä. Ja lääkäri kysyi, että onko erektion kanssa ollut mitään ongelmia. Mies oli, että ei mitään ongelmia. Lääkäri, että niin, tehän olitte naimisissa, että niin, ja teillä on kaksi lasta, juu, on. Lapset on ihan normaaleja. On. Pinokkio täyttää 3 ja nyt Terminaattori on 7. Mutta nyt tulee Westermen soittamaan. Kolme häivyä. Ja nyt häivyä. Thank you.
Yeah.
Siellä Festerman lopetteli keikkaansa ja Markku Halmeella olisi ollut jotain kansainvälisesti merkittävää sanottavaa oletettavasti, mutta me siirrymme taas hetkeksi äänilevymusiikin pariin. Sen verran kuitenkin mainostan vielä Räkä Rodeo-festivaalia, että huomenahan on se pop-päivä. Eli huomenna, ja tämä on samalla myös soittojärjestys, bändit ovat Bridget, Sugarus, Markus Nordenstreng ja Tommy 16. Ja vapaita paikkoja kuulemma vielä Perimannoltakin löytyy, eli runsaan joukon tervetuloa huomenna torstaina Tavastialle Helsinkiin. Pitkämatkaisetkin pehtivät vielä julkisilla kulkuneuvoilla ja muilla keinoilla. All About Chad ei soita huomenna, mutta soi juuri nyt äänilevyltä. Tämä on taas kerran se todellinen popklassikko Embarrassing Moments. Was taller than the tallest building in Quebec, and I was higher than the highest deadhead watching Star Trek. It was my very first dream. When I stop and think about growing up in a sink, it makes me laugh. Akrobatiaa me odotamme tietenkin A-Bombsilta, joka tuolla sen 50 minuutin, siis 5-10 minuuttiin, kun vielä odotamme, saamme A-Bombsin Tavastian lavalle. Ja kuuntelemme sitten tässä radiolähetyksessä sen, minkä 12 uutisiin mennessä ehdimme. Ja mikäli aikataulut pitävät ja biisilistoissa pysytään, niin kiinnittäkääpäs erityistä huomiota kappaleeseen numero 3. Näistä biiseistä ja biisin nimistä muuten sen verran vielä, että tuttuun tapaan tämänkin Räkä Rodeon biisilista ilmestyy sinne nettisivuille. Muistatte www.5r.com. Tosin ne tulevat sinne vasta joskus viikon loppuna johtuen siitä, että allekirjoittaneen askareet pitävät täällä työn parissa Helsingissä vielä poppipäivänäkin Räkä Rodeon festarilla. Ja lisää melkein poppimusiikkia. Tämä on yksi niistä maagisista Kate Bush-tulkinnoista, jota löytyy I Wanna Be Kate -tribuuttilevyltä. Tämä kappale on soinut ohjelmassa aikaisemminkin ja soi taas, eli Susan Walls ja The Sensual World.
muistatte ehkä Susan Walsin, myös Oidok Bonderin orkesterista. Ja tuo oli tietenkin sitten soolotuotantoa. Ja me, vaikka tämä on tämmöinen erikoinen ilta, eli enimmäkseen live-musiikkia ja on muutenkin näitä kansanäänestystä siirretty ensi viikolle, kansanääni Top Tenin lukemista ensi viikolle, niin sen verran pidämme perinteistä kiinni, että esittelemme uudessa kuussa uuden klassikkobändin. Ja toukokuun klassikkobändi on eräskin neiti Amerikasta, eli Alice Cooper. Nyt siirrymme kuuntelemaan tulevaisuuden klassikkobändiä. Ja tämä klassikkobändi soittaa livenä Tavastian lavalla. Eli ei Bombsia on tiedossa, mutta sitä ennen Tavastian lavalla on Markku Halme, jonka suosikkiruoka kiinalaisessa ravintolassa on Pekingin kumiankka. Nyt tulee vielä yksi nopea vitsi. Mä kuulin tän. Mä en ole ihan varma, että kuuliks mä tän oikein. Mut todennäköisesti mä kuulin tän oikein. Nimittäin kaksi punkkaria matkusti metrossa ja ne riiteli kauheesti. Ja sitten sitten tuli tarkastajat sinne metroon ja sitten kun ne tarkastajat tuli niiden punkkarien kohdalle, ne punkkarit söi toistensa matkaliput. Tai sitten mä kuulin tän väärin. Nyt The A-Bomb! Hi, we're the A-Bombs from Stockholm, Sweden. Yeah.
Single.
here. How are you? Sorry. So we got another hit song for you from our new album and it's called Setting. This is Devil's Own. We'll be right back.
you. We got a new one for you. Going to release on an EP called Low Life Achievements. This is Satisfaction Got No Friend. Tyylikkäästi on edetty Räkäroodio-festivaalilla. Toivottavasti tästä tulee jatkuva perinne. Täällä on nimittäin pirun kivaa meitsilläkin. Ja omasta puolestani haluan kiittää sekä Yleisarjan että Tavastian tekniikkaa. Se on mukava päästä välillä askartelemaan oikein ammattilaistenkin kanssa. Eli A-Bombs jatkaa livenä vielä Tavastian lavalla. Ja kaikki tämän päivän, kuten myös huomisen päivän, bändit myös tallennetaan nauhalle mahdollista jatkokäyttöä varten. Eli huomenna sama uusiksi, mutta huomattavasti popimmin. Eettinen sanoo tältä illalta kiitos ja A-Bombs jatkaa. Sinä on paras. So it's another hit song from the first album is compensating. This is Fire and Skill. Just like you, you got my name.
Yhdysvallat pitää maltillisen Albaanijohtajan Ibrahim Rugovan yllättävää Rooman vierailua positiivisena kehityksenä. Hallituksen tiedottaja James Foley sanoi Yhdysvaltain tervehtivän tyydytyksellä ilmeisesti kotiarestissa pidetyn Rugovan ensimmäistä ulkomaanmatkaa sitten Naton pommitusten alkamisen. Rugova saapui perheineen illansuussa Italian hallituksen vieraaksi. Roomasta Liisa Liimatainen. Italian pääministerin toimistosta ilmoitettiin, että Italian hallitus vastasi myönteisesti Rugovan omaan tahtoon tulla perheensä kanssa Italiaan. Italian hallitus on ilmoittanut Rugovan saapumista Yhdysvaltain hallitukselle, EU-puheenjohtajalle ja Natolle. Jugoslavian johto on suostunut Rugovan lähtöön, muuten ei olisi ollut mahdollista, että kosovalaisjohtaja noudettiin Italian sota-alueen yli ennalta sovittua käytävää pitkin. Rugova ja hänen perheensä ovat Italian hallituksen vieraita. Italian tietotoimiston ansan mukaan Rugova on tullut Italian tarkoituksenaan kannustaa Italian hallitusta toimimaan välittäjänä Milosevicin kanssa, mutta Italian hallituksen tiedottajat eivät ole vahvistaneet väitettä. Täällä Liisa Liimatainen, Rooma. Makedonia on jälleen sulkenut rajansa Kosovon pakolaisilta. YK:n pakolaisjärjestön UNHCR:n mukaan Blasen raja-asemalla evättiin maahantulolupa 1500 albaanisiviililtä. Makedonia ilmoitti rajan sulkemisen viralliseksi syyksi pakolaisten liian suuren määrän. Se sanoo myös alueensa 9 leirin olevan jo täynnä. Naton ilmaiskut jatkuvat, sireenit ovat soineet iltayöstä ilmahälytysten merkiksi muun muassa Nisissä, Katsakissa ja Kralja.